on siis 1, 2, 3 ja ritmi tulee solkeen. Nämä on kun kehäkettu sapu kertomaan. Ja siis mä esittelen itse taitoni sekä hormonot kotiin, kuten hormonotoni heiteli just vain läpättäkin tavalla. Tapahtui repetituudesta esitteli pelaavalla siis $5 ja siitä koko Suomen Suprikesuparas käyty pelimiesten puolella. Sieltä sananvarastosta, jota komissio käyttää, löytyy aina joka varmasti päräyttää. Sitten pöytän löövarit ja mikki. Kannattaa pärkkiis kunnes kajartori. Tuskin mua loukali jättää huomaamatta. Olisi tyttö kelailussa niin kaunis, sen pitäisi olla kiellettyä lailla. Kaisa on luovattavana, sekin kuuntelee räppiä, kato mukana käppi. Ja ovani näytti, mutta se seurustelee. Yhden makeikka jos niin se voisi sitä vähän ojentaa, pitäisi Kaisaa siihen pölykkää. Et se tajus, että siitä oikeasti tykkää kuin tyhjästä. Kaisa ilmestyi myöten, näyttäisikö se vaikka joskus leppana. Totta kai pikkuke, se kuni tosi hyvä fiilis, mutta ei ihan kahta kummakin jostain kesken kaikki paikka leppamahta. Pikkuke, mitä sä oikein teet pikkuke, että peliä, että läppikukee, mitä seuraa,